Today's vegetarianism, the noble way of living, will be presented in Finnish with subtitles in Arabic, Aulacese or Vietnamese, Chinese, English, French, German, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Portuguese, Russian, Spanish and Thai. Tervehdys valoisat Supreme Master Televisionin katsojat. Siitä on jo jonkin aikaa, kun ohjelmamme Kasvisruokavalio, jalo elämäntapa edellisen kerran vieraili Suomessa. Lähtisimmekö matkalle maan pääkaupunkiin Helsinkiin? Nyt on jo melkein kesä ja kosmopoliittinen kaupunki sykkii elämää. Ihmiset ovat ulkona, nauttien miellyttävästä päivästä, kulttuurikeskusten ja muiden kohteiden vetäessä heitä puoleensa. Syökäämme iltapäivälounasta ennen kuin tutkimme enemmän tätä suurkaupunkia. Saapuessamme kasvisravintola Silvo Plehen meitä tervehti kuuluisa näyttelijä Satu Silvo. Saatatte mahdollisesti tuntea Sadun hänen mittavan uransa kautta, joka kattaa 25 vuotta elokuva- ja televisiorooleja. Hänen todennäköisesti merkittävin roolinsa oli pääosa elokuvassa Lumikuningatar. Vuonna 1999 Satu voitti Telvis-palkinnon parhaana naispuolisena näyttelijänä. Samana vuonna näyttelijä avasi kasvisravintola Silvo Pleen ovet, joka on keskittynyt pääasiassa raakaravintoon ja elävään ravintoon. Myös valikoima lämpimiä ruokia löytyy. Hyvää päivää. Saanko esittää pari kysymystä, mitä mieltä olet talon ruoasta? No en mä nyt muuta voi sanoa, että erinomaisen hyvää. Harvoja paikkoja, mistä löytää elävää ravintoa. Ihan niin kuin näitä murekkeja. Aivan. Oletko puhdas vegetaristi? No en nyt mikään puritaani vegetaristi, että kyllä mä pyrin syömään aika pitkälle täysin kasvisperäistä ruokaa. Istumme alas keskustellaksemme lounaan ääressä näyttelijän kanssa ja kuullaksemme lisää siitä, miksi hän on kasvissyöjä, kasviksiin perustuvan ruokavalion eduista ja miksi hänen menestyvä ravintolansa on jatkuvasti houkutellut asiakkaita elämän joka sektorilta jo 10 vuoden ajan. Vieraanamme on Satu Silvo, suomalainen näyttelijä tässä, joka on avannut tällaisen kasvisravintolan. Ja nyt haluamme hieman kuulla siitä, että mikä tällaisen ravintolan avaamisen kimmokkeena on ollut. No terveys ja hyvinvointi tietysti. Mä oon lapsena jo kärsinyt tämmöisestä hankalasta tulehduskierteestä, eli antibiooteilla ja lääkkeillä tuhonnut terveyteni. Ja aloitin elävällä ravinnolla korjaamaan kehon tilannetta. Ja siitä se lähti. 10 vuotta käytin sitä ruokaa ja sitten sait terveyteni takaisin. Sain terveyteni takaisin ja ajattelin, että mä vaan näyttelen, ehkä käynnistän sen. Joo. Ja sitten ammatti-ihmiset jatkakoon. Niin. Mutta tässä me vielä ollaan, että mulla on mahtava henkilökunta, jotka jaksaa tehdä tätä vaikeaa lajia. Niin, aivan, joo, kyllä. Helsingissä ei ole kovin montaa näitä ravintoloita, niitä on varmaan yhden käden sormissa. Joo. Onko niinkään montaa? Niin siinä mielessä teet ihan uraurtavaa työtä. Joo. Että esittelet Suomen kansalle vähän terveellisempää. Aivan. Mä tiesin, että ravinnolla voi vaikuttaa hyvinvointiin ja terveyteen. Ja sitten mä tapasin Paula Heinosen niin kun ravinnon asiantuntijan, joka kertoi mulle, että mitä siellä oli tapahtunut, miten mä olin niin kuin huonoilla elämäntavoilla. Edesauttanut tätä tuhoa, niin kuin terveyden tuhoutumista. Aivan, ja sitten taas ja tämmöinen onnettomuus, niin sehän on mieletön rasitus elimistölle. Kaikki meidän elämän kolhut on elimistölle tosi raskaita prosesseja. Meidän täytyy niin kuin tukea sitä kaikilla tavoilla. Joo. Eli mikähän tämmöinen sun viestis olisi niin kuin yleisölle? Mitä sä haluat niin kuin ihmisille kertoa tällä toiminnalla? Tietysti mä oon palveluammatissa, kun mä oon näyttelijä. Mä koen, että sekin on
työ ja meillä on nimi on Silvo Play ja mun oma nimi kun on Satu Silvo, niin se tulee siitä, mutta ajatus on tää S'il vous plaît, että ota tai jätä. Aivan, jotenkin se mun viesti on se, että jokaisella ihmisellä on vastuu omasta elämästä. Jokainen kantakoon sen vastuun niin pitkälle kuin voi. Ja se, että sä voit itse vaikuttaa sun hyvinvointiin ja terveyteen aivan mielettömästi. Sä voit sekä liikunnalla, ravinnolla että niin kuin ajattelulla vaikuttaa siihen mieleen. Ja sen takia me tarvitaan työkaluja ja niitä osaajia, tekijöitä, ruokaa. Me tarvitaan näitä viisaampia. Niin, kyllä, just että on viisautta kulkee itseään viisaammassa joukossa. Satu, kerrohan nyt vähän, että mitä tämä teidän ruokapöytä nyt niin pitää sisällä, kun tämähän on aivan notkuun henkeä saapavan näköinen. Joo, se oli mulla aikanaan hoidin itseäni kuntoon elävällä ravinnolla, jossa ruokaa ei kuumenneta yli 40 asteen. Aivan. Elikkä ruoka käsitellään kyllä, se laitetaan eläväksi, se liotetaan, se idätetään iduiksi, versoiksi ja sitten ne tehdään murekkeita, tehdään jälkiruokia. Tuolla on ihania elävän ravinnon kakkua ja sitten on aamupuurot, jotka on taivaallisia, jotka on myöskin niin kuin, siellä niin kuin nämä vilja, joka on liotettu ja sitten tehosekoittimella tehdään ihan semmoinen samettipuuroksi, jolloin keho pystyy käyttämään sen ravinnon parhaalla mahdollisella tavalla hyödykseen. Et se on niin kuin elävän ravinnon paras puoli on se, että se ei ole ihan raakana. Et jos sun kehon tilanne on huono ja sä oot sairastellut, niin se voi olla, että se ei pysty käyttämään sitä hyväkseen. Niin elävän ravinto on paras mahdollinen niin kuin keho pystyy käyttämään sen niin parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sitten siellä on lämmin kasvisruoka, se on vähän tämmöinen makrobioottinen. Ja se ei ole eläinkunnan tuotteita. Makrobioottina tarkoittaa mitä? Niin, se pitää lukea. Niin, vapaa valinta. Joo, ja sitten on tietysti kylmä puristetut oliiviöljyt. Ei normaali oliiviöljy, siis joka on teollisesti käsitelty, vaan kylmän puristettuna. Ja sitten ihanat kastikkeet, joita sä voit laittaa sämpylöiden päälle. Sämpylät tehdään itse, eli se on koko jyvä vilja. Ongelma on se, että teollisuus raffinoi, eli se kuorii kerros kerrokselta meidän viljat, meidän sokerit, meidän rasvat siihen kuntoon, että elimistö ei pysty käyttämään niistä hyväkseen mitään, kun niissä ei oikein mitään enää ole. Eli ne ei ole todellakaan ihmisen niin kuin aivojen rasvasoluille hyväksitään keinotekoiset rasvat. Meidän suolisto, joka tarvitsee kuituja toimijakseen hyvin, että meidän bakteerikantassa, että 100 000, toista 100 000 miljardia bakteeria, ne pysyisi kunnossa ja se tarvii sinne hyvän ravinnon. Että tämmöinen täysin kokonaisvaltainen niin kun ruoka meillä on. Et luomu on, se on lahja ihmiskunnalle. Niin. Joo, kyllä. Katsomme pikaisesti ympärillemme Silvo Play-ravintolassa. Kun palaamme, Satu Silvo vie meille houkuttelevalle visuaaliselle matkalle värikkään seisovan kasvispöydän ääreen. Olen Satu Silvo, näyttelijä Suomesta. Katsot Supreme Master-televisiota. I am Satu Silvo, actress from Finland. You are watching Supreme Master Television. Hyvää päivää. Saanko haastatella vähän kysyäkseni, mitä mieltä olette talon ruuasta? Vastaanko mä suoraan, että hyvähän se on aina? Hyvä. Oletteko vakioasiakkaita täällä? No kyllä me pyritään käymään täällä niin usein kuin mahdollista. Aivan. Oletteko vegetaristeja? No ehkä nyt ihan suoranaisesti, mutta siihen suuntaan pyritään menemään. Satu Silvo, merkittävä suomalainen näyttelijä, kasvissyöjä ja ravintola Silvo Playn omistaja, kutsuu meidät tutustumaan seisovan pöydän lukemattomiin eri lounasvaihtoehtoihin. No niin, tässä näkee hyvin tämän elävän ravinnon. Nämä on ihan perusasioita, mitä meillä on aina. On versoja ja ituja ja sitten on ihanat kastikkeet. Et se on musta mahtavaa, kun pystyy tekemään. Niin kun, täällä on aina auringonkukan siemen tai joku, tässä on cashew-pähkinä pohjana. Siellä on sitten purjoa ja maustettu hyvillä asioilla, että se on herkullista. Sitten on hapankaalit. Meillä on tämmöinen Jorma Lehtinen, joka tekee meille hapankaalit, hapanpavut ja hapanporkkanat. Meillä on vähän soijaa. No papuja tulee tänne. Kyllä tässä on jo sekaisin elävää ja lämmintä ruokaa.
linssejä. Tää kukkakaali. Täällä on vähän tofua ja tää näyttää jauheliikekastikkeelta, mutta tää on nyt sitä luonnollista soijakastiketta. Jos joku haluaa poloneesia, niin se tulee näinkin hyvin. Sitten on keittoa. Täällä on aina joku ihanalta näyttää keitto. Mä kyllä tykkään kans näistä keitoista. Täällä on joku herkkupataattia, palsternakkaa ja rakuunaa, koukkosmaitoa, soijaöljyä. Eli tää on se mun herkku, mihin mä en ole ikinä väsynyt. Eli täällä on tattari tuorepuuro, elävä ravinnon puuri, mansikka, banaani, avokadon musse. Sitten on cashew-pähkinä ja taatelia. Ja näissä ei ole missään mitään eläinkunnan tuotteita. Kaikki on puhdasta elävää ravintoa. Vuosien saatossa kaikkia eri makusuuntauksia suosivat ihmiset ovat saapuneet ruokailemaan kasvisravintolaan, joka on erikoistunut elävään ravintoon. Mitä olette talon ruuasta? Siis tää on todella hyvä. Mä oon ollut kasvissyöjä 40 vuotta. Tietysti niin mä söin vaan sen takia itsekkäistä syistä, koska huomasin, että se on niin kuin hyväksi mulle. Mutta nyt siihen on tullut, nyt on huomattu sekin, että maailman pelastaaksemme niin täytyisi kaikkien, mutta siitä puhutaan vielä liian vähän, että kaikkien täytyisi, niin kuin autoilijoita syytetään, mutta lihansyöntihän on vielä niin kuin kovempi juttu, että sen lisäksi, että saastuttaa itsensä, niin saastuttaa sitten maailmankin vielä. Aivan, se onkin totta ja sitä sanomaa tässä niin kuin nimenomaan yritetään vähän niin kuin jakaa niillekin, jotka eivät siihen ole vielä heränneet. Onko sinulla jotain muuta kommentoitavaa vielä? Ei muuta, kun se olisi tosi hyvä, että tämmöisiä ravintoloita tulisi lisää, että muuallekin Suomeen, ettei tarvitsisi tulla niin kuin Helsinkiin asti syömään. Satu Silvo tiedostaa, että sen lisäksi, että hän edistää terveyden asiaa tarjoilemalla ruokailijoille herkullista kasvisravintoa, niin hän on myös koko planeetan terveyden puolesta puhuja. Mä oon sitä mieltä, että yksilön vastuuta ei kannata vähätellä, että meillä jokaisella on niin mahdollisuus vaikuttaa tähän maapallon hyvinvointiin. Et usein ajatellaan, että kun on miljardeja ihmisiä, tehtaat saastuttaa ja ruoka on myrkytettyä ja maapallo on myrkytetty, niin meillä ei ole turha tehdä mitään. Mutta se ei ole totta, että jokaisen pienikin työ niin kuin maapallon hyvinvoinnin eteen on aivan välttämätöntä ja sen vaikutukset ovat moninkertaiset. Olimme iloisia, kun kuulimme, että myös Silvo Pleen asiakkaat uskovat, että todellinen rauha alkaa kasvisruokalautasiltamme. Jättäisitkö lihansyönnin kokonaan, jos sillä olisi merkitystä tämän maailman lämpenemisen kanssa? Lopettaisitko lihansyönnin, jos sillä voit parantaa tätä lämpenemisen, pysäyttää tämän lämpenemisen etenemistä? No totta kai, ja kyllä siihen on pyrkinytkin, että lihaa melkein on jättänytkin kokonaan pois. Ja siihen nyt on monta muutakin syytä kuin pelkästään tämä maailman lämpeneminen ja ilmaston lämpeneminen, että kyllähän tässä pitää itse ajatella aika paljon omaa hyvinvointia. Oletteko ainoastaan kasvissyöjä? Ei, en ole pelkästään kasvissyöjä, ihan syön kaikkea muutakin. Just, olisitko kiinnostunut siirtymään pelkästään kasvisruokavaliin, jos maailman lämpeneminen saadaan sillä pysäytettyä? No ilman muuta kyllä. Että kyllä se muutenkin on ollut mielessä, että kuitenkin olisi niin kuin sekä ekologisesti että terveydellisesti parempi vaihtoehto. Vannoutuneena terveiden elämäntapojen kannattajana Satu on tehnyt yhteistyötä ravitsemusterapeutti Paula Lehtosen kanssa tarjotakseen jatkuvasti tietoa siitä, kuinka ruoalla voi olla elämäämme välittömän hyvää tekevä vaikutus. Mulla on tullut tällainen luennoitsijan toinen ura sitten, että oikeastaan me Paula Heinosen kanssa, että meillä on tämmöinen ajatus, että on asiantuntija ja sitten se tyhmä tai tietämätön kansa, jota minäkin edustan. Aivan, et en tiedä. Mä haluan lisää tietoa. Kyllä. Jos mä syön näitä asioita tai jos mä hoidan elimistöä, milloin mitenkin, niin mitä se tekee. Niin se on hyvä tietää. Eli hän on funktionaalisen lääketieteen lääkäreiden kouluttaja ja terapeutti ja niin poispäin. Että hänellä on aina se huippuihminen, huippuammattilainen.
Satu Silvo, olemme kiitollisia teidän kaltaisellenne julkisuuden henkilölle, joka auttaa edistämään maapalloa ylläpitävää, terveyttä säilyttävää, kasviksiin perustuvaa ruokavaliota. Kiitos, että liityitte seuraamme lounastamaan Silvopleessä suomalaisen näyttelijän, kasvissyöjä Satu Silvon seurassa. Jääkää kanavalle seuraamaan ohjelmaa Mestarin ja oppilaiden seurassa, joka on vuorossa seuraavaksi täällä Supreme Master Televisionissa. Ympäröiköön onni elämäämme, kun kohtaamme toisemme rakkaudella. Thank you for joining us for lunch at Silvoplay with Finnish actress and vegetarian Satu Silvo. Please stay with us for Between Master and Disciples, coming up next here on Supreme Master Television. May bliss decorate our lives as we greet one another with love. For more details, please visit www.suprememastertv.com/VEG.